Tuleeko se peleestä jotain? Se jäi siihen. Sekin jäi. Pistääks markkiin? Joo. Voi olla. Me hypätään tähän. Siinä se on. Kuoliko? Tää oli just se. Mä en tiedä onko muita, mutta tää oli se joka. Joo, en usko että on muita, koska tää oli klääräämäs nyt. Tässä. Se on kyykys vai saa takana. Ketä sä ammut? Toi. Ei! Mä oon yksi OP. Tarvii esiin. Joo, no täällä on toinen äijä. Mene pasen vieressä. Toisin tap. Mä tarvii apua oikeesti, mä oon vitu huolta. Joo. Se on ton kiven takana edessä. Vittu mä kuolin, vittu. Osuin ihan saatanasti siihen. Siis, tossa on joku vittu kivi, mikä ei piirrä tällä hetkellä. Tosi kiven päällä tällä hetkellä. Voidaan tämmös tossa ylös. Ota ylös jo. Mä vaan siis kiven takaa nostan. En löydä, nyt mennään. Mitenkäs se puskella, kuoliks? Saatta kuolla. Mä asun siellä boltilla meinaa. Juu, se on kuolennut. Mut tuolla on toinenkin. Hommassa. Onkohan se noussut? Tuolla se toinen. You watch it. Mä vedetään siihen. Mennä vaan. Voi jumalauta. Aha. Tuolla auto turettikin, mutta se ei päällä. Siinä on boltti. Aha. Tässä on ihan vitu ilkeästynyt shotgunen. Miksi ei noin boltit on päällä? En mä tiedä. Ihan tuulimyllyt katolle ja kaikki. Jaha. Näkyykö sieltä bokseja? Näkyy. Jaha. Se lukee guns. Siellä on autoturjetti vielä, sekin on pois päälle. Hetkonen, mehän päästään looterille täällä. Jaha. Ah, tyhjy. No jaa, tuolla on varmaan lootti. Ja tuolla on varmaan lootti. Loottihan siinä. Nyt tuli, tosta tulee muuten ilmoitus sitten, että mennä lähetetään. Ne. Täällä on kyllä pommeja. Pari syrjiä. Vai pitää. Yksi setti vittu kannan. Yksi setti, et. Aukesihan se, mut ei paljon auta. Joo, ei auta. No niin, tässä skinikarakeidoria, mistä mä puhuin. Ne. Ui, onko toi tuuretti? Mikäs siinä on? Siinä on lunti. Mitä vittua? Oho, aseita. Hasmat suitteet. No, tossa kysyy vähän. Onks tää para tässä? Turretis. Tätä olla. No. Oho, tässä on ase. Shotgun tähti aika uhkaavan näköjässä. No. Mitähän tuon saa painettu? Noni. Ei se ollut tuon paikka. Joo. Varo takana. Joo, laatikoita. Tuli lisää hasmaa sun. Eiks tää ole sama mihin päätin jo? On on. Hei, armored single door, toimme puuttuu itse. Joo. Tää meni rikki.
Outboxi just. Joo, siellä on perkpetsit ja kaikki. Sitten mä olin paljon damakeja. Tässä oli armor perkki vasta. No nyt näyttää vähän fiksu. Ei oo tää on L. Hei, on, tässä on tää granaati. Hei, no me saadaan vielä ovi auki vissiin. Ei, meillä olisi nyt granaatti. Granaatteja on tossa. Jumalauta, kun asette toista paraa ja bossia. Oliks siellä semmoista? No kato, toi yllä oikein. Joo. No ne. Täällä on vähän löpsykkää. Ei me itseasiassa päästäkään enää ovesta. Vaan tossa on vaan 17 näitä. Joo. Siellä on charcoali ainakin. No. On tuolla pomme. Ala vasen. Niin vähän onkin. Vaan. No mutta sen verran tästä voi. Joo. Näkyykö se? Kaksi. Ihan vittu heikko. Heikko, heikko. Mä kuolin. Sä kuolit? Joo joo, mut mä tapoin kaksi ja siellä on yksi vielä elossa. Hei. Mä oon bleedannut tää. Kuoli. Hyvä, mut voi nostaa vielä ylös. Oi oi! Vittu neljäs kuoli. Okei, mut voi nostaa ylös. Joo. Mä finanssin sen 4 tahaa. Vittu, siellä menee naku nyt. Ihan sama nostanut ylös. Joo, sä oot ylhäällä. Kuoli se naku. Mä oon fulkea räjiin just. Joo, mä tiedän. Tuluttaa. Rossi tää shotgun niin sit. Luutetaan äkkiä lähtää vittu. Joo. Jos tää Sampo lähestyy tätä kaupas täältä näin, niin ei jatku sua ne potit ollenkaan. Okei. Okay. Ei niin, niin näkyy. Näin, nyt se on. Oi, nyt se toinen. Joo. Nyt on tässä se sanomasta. Niin, tässä ja. Vähän eteenpäin, kiitos. Nyt. Siitä tulee vene. Vene tulee karkulla. Oikea puoli. Päästi maakolla. Maakolla? Joo. Tuu säkki hakee mut jeesaa. Mm. On täällä pihalla. Tuo paska vene. Ne hyppäs pois veneessä. Toinen putos. Toinen hyppii veneessä. Tapoin toisen. Onko ne vedessä? Pulku ollut toinen. Joo, toinen on vedessä vielä sisällä. Vedessä, vedessä. Mä oon tässä vieressä. Joo, mä oon tulossa. Uiks se nyt tällä hetkellä vai? Ui. Molemmat kuoli, molemmat kuoli, molemmat kuoli, molemmat kuoli. Siellä mä tuun luuttaan. Jossain vaiheessa oli, kun mä sanoin vielä, että on hyvä olla aina hyvät sukelluskaavat valmiin. Mm. Varmaan heitetty mennä. Mä en oo ainakaan muistaakseni heittänyt mitään, mutta ei siellä oo kyllä, ei, se onkin ihan sattaa varmaan, että siellä ei tuolla oo mitään. Tuolla on se vene. Siinä, joo, siinä. Siinä on yksi. Mulla on molemmat ruumiit, toinen menee alla, toinen vasemmalla. Nappaa mut takas kyytiin tästä veneen päältä, voit leijailla vähän ylöspäin, mulla kestää hetki luuttaa lanna. Katsotaan, ketä nää oli. Poisoner, LR-bossi. Mites toi puu haittaaks se? Ei, mä ammun tohon kato väliin. Täällä on eri. Sieltä on puu bolteli. TP3. Ai kun se on se... meidän bolttikorkki. Joo. No nyt päästiin koko baseen käsiksi ainakin. Tää on ihan pitusti... Täällä on 18 satchelia tässä. Ja on pitusti GP:t, hei. No, joo. Oh. Tsekka ne alalaatikot. Katos. Nää on ihan vitu full nää kaikki laatikot. Niin ja meillä on käyty yläkerros. Mä oon tää yläkerros. Nää kaikki ihan täys.
No HKM täällä ihan helvetin. Mulla on 72 HKM. No tuolla on laatikossa yhteensä kuin 300. Tsekkaa tää outboxi, ei täällä GP on, mutta täällä hyvin resoi.